terve ja tervetuloa uusimpaan videoon. Tässä videossa lähdetään Vetelin kuivat 2 ja me käydään kahtoo miltä siellä näytti. Mutta ensiksi katsotaan vähän millaisella koneella ajan nyt Vetelisreissu ja miksi näin. No joo, koneena toimii vuosimalli 2017 520S. Tämä oli ajettukin jo aika miehekkäästi. Kilometreihän tässä nyt ei ollut. 8700 ja risat. Ja sitten tuolla tunnit 2400 ja risat. Elikkä oikeinkin komiat tunnit. Tämä on käytännössä vakiokampe. Se on nyt NS-siirtopyörät. Ja vähän sitä varten, että lähinnä että näkee, että hajoaako se ekalla reissulla, että kuinka tehdään, että ostetaanko rengasta vai korjausosaa. Ja vinssi vaihdettiin 3,5 tonninen Bronkko. Ja pohjapanssari tehtiin 6 millisestä. Elikkä hyvin vakiokampe. Ja miksi näin? Niin siihen on yksinkertainen syy. Tonnisen kanssa on ollut pieniä murheita. Nyt ensin hajosi etuperä aikaisemmin jo ja sitten tuli pieni klappi vaihteistoon, niin päätettiin ottaa moottori auki ja pöydälle ja todettiin sitten, että siellä on muutama laakeri laatikos väliä. Siihen löytyi sitten vauhtivarikolle soittelin, niin siltä löytyi sitten 850 kone, josta saatiin sitten vaihteisto ja lohkot, että no nyt on sylinterit ja kampiakselit uutta. Ja siinä tuli vähän kiirettä ja se ei ihan käynyt vielä kunnolla, niin sitten se lähti niin sanotusti plan B. Tämä jäi huutokaupasta ikään kuin vahingossa. Ja no, enpäs paljasta. Meinasin jo paljastaa, että kuinka ajoissa kävi, että tykästyinkö vai ei, mutta se jää teille nähtäväksi. Suosittelen seuraamaan koko videon, niin siellä on mukavia hetkiä näkyvillä. Ei mitään, menkäähän katsomaan. Kiitos, hei! Oho. Tästä ei muuten varmaan pääse. Ei, pitää ottaa vinssi. Mutta kun tässä ei pidä mikään jarru. Liitinkö tulla kaveriksi? Tuloako tuo yksi tuolla motolla tosta meidän perässä?
Ei tarvitse tulla auttaa. Menee. Ota. No niin. Nää pitää ehdottomasti vaihtaa toisinpäin nämä jarrulinjat. Ne pitäis saada käännettyä tonne. Eikä ollut vaikea vaihtaa vaihettakaan, vaikka oli jarrun päällä täysin. Tuntuu niinku istuisin ojan pohjalla. Ei oo suuntako ylöspäin. Joo, se on justiin näin. Ei se kaukana ole. Tää on aika syvä. Mene vaan! Ei, mutta ettei tämä sammu täällä. Sun Lukas auttamaan, ettei tämä sammu, kun mulla on ihan justiin täällä tavarat alla. Vedät tuosta liinasta, vedät tuosta liinasta.
Joo. Me otetaan narulla loppu. Ei se nouse siitä. Kattopa. Vesi oli tuohon. Vesi oli tuohon asti. Ja moottori ottaa tuosta ilma. Mene. Ja varinpoisto on tällä korkeudella. Tuolla puolella. Mutta se oli ylemmät, sitten se oli veden pinnalla. Joo, niin oli kun se oli kylellä, mutta jos olisi toiselle puolen kilelle, olisi ollut molemmissa vesi. Aha, taas ajetaan vinssaa. Ihme. Joo. En kerennyt alkaa säätämään, se ei oikein muista miten se säätyy. Joo. Nyt taitaa olla vinssaa soi. Arvaapas mikä lakkas taas toimimasta. Joo. Mäpä pidätän tähän ja katso jos se on se sulake niin sen saa. No en mä viitä tätä sulaketta muuten täällä kaivaa. Ei kyllä tämä on vähän lämmennyt. Toimii jos ei toimi. Ei se nyt on niin justiin. Nyt taas toimii. Se oli vaan huono kontakti siinä. Meinas osua. Se vaatii vähän niinku urheilua. Kyllä mä olin siellä kalliolla, kun oli paljon lunta ja näin, niin mä olin aivan hikimärkä, kun mä olin tämän takia takkusin siellä. Mä ajattelin, että siis mun mielestä tämä on sitä oikeaa mönkimistä. Mulla vaihtuu aivan täysin nyt mielipide. Niin, ja se on kiva, kun saa painaa oikeasti kaasua. Ja täällä on tämmönen vähän kapianpuoleinen silta. Vähän toispuoleinen. Tähän meinas olla toispuoleen. Hoo.
Ei se kone vaan asenne. Nyt taas rupeaa ohjaustehostimen valo väläkkymään. Täytyy katsoa se sulake, kun ollaan täällä kalliolla, ei se tuu muuten mitään. Joo, tämä on sulanut tämä sulake, tämä on ihan kuuma tämä pesä. Rikki tuo sulakepesä. Ei voi mitään. Ei, liilukas. Oho, älä tuu tästä. Tämä on tosi jyrkkä. Rupeaa loppumaan kunto. Oh. Ei olla. Nyt tästä tuli rankkaa tästä hommasta. Mutta siis eihän nuo sulakepesät kestä. Oota. Oh! Mitä mä käännyn nyt enää? Tämä on nyt just niin kuin Esan rattia käännetty. Joo, kun tämä ei ole niin raskas, mikä on ohjaustehostamaton malli, kun se pitää vähän tästä ohjaustehostetakin täällä välissä. Joo, ei tultu ajamalla tästä. Voi vitsi! Ne vaan suunnittelee mistä ne tuloo. Tämä oli 1000 huono reittivalinta. Nyt voisit tulla vähän lykkäämään. No niin, iso kiitos sulle, jos sä jaksat katsella tämän videon loppuun asti. Ja videon loppupuolella tosiaan ohjaustehosti alkoi takkuamaan ja syykin on niin yksinkertainen kuin CF-moton perusvika, eli näissä sulakerasioissa on pientä häiriötä. Tämä sulake nyt on mennyt vähän pois hyvästä. Nyt ei ollut enää sitten uutta ja täytyypä tuohon vaihella sulakepesä ja sitten taas pelittää. Kiitoksia videon katselemisesta ja ensi kertaa. Hei hei!